No niin, tervetuloa Riian hajutyöskentelykoulun toiseen osaan. Ja tänään onkin videon aiheena se, että millainen on hyvä hajutunnistuskoira. Minkä rotunen se on, millainen se on, mitä vaatimuksia sillä on. Onko kaikista koirista hajutunnistustyöhön? Se selviää tässä videossa. Maailmalla on tehty paljon tutkimuksia hajutyöskentelyyn liittyen. On jo kymmenittäin loistavia tutkimuksia siitä, kuinka luotettava koira on, kuinka suurella todennäköisyysprosentilla koira pystyy tunnistamaan sitä ja tätä ja tuota, ja kaikki tutkimukset tukee toisiaan. Yhdessä kohtaa mä tein tämmöisen kirjallisuuskatsauksen, tutkimuskatsauksen siitä, että mitä on saatavilla siitä tiedosta tai siitä näkövinkkelistä, että mikä rotu olisi paras hajutunnistuskoiraksi. Tutkimuksissa käytettiin eniten labradoreja, saksanpaimenkoiria, belgianpaimenkoiria malinoissa ja nimenomaisesti sitten belkkareista malinoissit oli edustettuna suurelta osin ja siellä oli jonkun verran cockerspanieleita ja muita spanieleita käytössä. Ja tämä siitä syystä, että tähän asti kun on tehty näitä tutkimuksia, niin tutkimuksissa on ollut koirina pääasiassa siis virkakoirat. Ja virkakoirien, eli poliisien, tullin, missä maissa nyt sitten millä nimityksellä ne ovatkaan, mutta että siellä nämä kyseiset rodut on niin kuin, suurimmaksi osaksi virkakoirat on tätä rotuvalikoimaa sitten tällä hetkellä ympäri maailman. Ja siitä syystä on sitten tutkimuksetkin tehty hyvin pitkälti näillä koirilla sitten, virkakoirilla siis. Mutta se, mitä sieltä sitten kävi ilmi, on se, että joissain yksittäisissä tutkimuksissa niin cockerspanielit on ollut parempia kuin saksanpaimenkoirat tai jotkut border colliet on tehnyt paremmin töitä kuin malinoissit tai jopa mopsi oli yhdessä tutkimuksessa ollut parempi ja tarkempi kuin saksanpaimenkoira. Siellä on ollut monirotuisia, siellä on ollut vaikka minkä sorttisia näissä viimeisimmissä tutkimuksissa. Ja siitä voidaankin sitten lyödä jonkinmoinen johtopäätös näistä tutkimuksista itsessään tietysti, että voisi jopa sanoa, että rodulla ei taida olla sitten niin kuin minkään sortin väliä. Jos ihan näin uskaltaa sanoa. Ja se kenttäkokemus, mikä mulla on vuosikymmenten mittaan, niin mä olen hyvin vahvasti tuota mieltä itse myös. Mä koen, että koiran rodulla hajutyöskentelyyn ei ole mitään merkitystä. Jos mietitään, edellisellä videolla kerroin, mitä kaikenlaisia mahdollisuuksia hajutyöskentelyssä on. Koira voi työskennellä ihan sisällä, laboratoriotyötä tehdä, näytehaisteluita, tunnistusvertailua, hajuerottelua. Se voi olla siinä tehtävässä hyvin pieni, vaikka sihuahua. Tai joku perhoskoira tai joku pieni tai joku rotumiksaus. Jos tarvii tehdä jotain, vaikka kuvitellaan, että on joku luomenhaistaja, koira, joka opetetaan haistamaan melanoomaa luomista, niin kyllä mä koen silloin, että jotta koira pystyy näyttämään tarkasti, että tuo luomi on se nyt, mikä haisee, niin kyllä silloin olisi hyvä olla ihan pikkunen nenä. Ja voisin kuvitella, että joku tommonen minikokoinen koira voisi olla siinä ihan loistava. Tai pienikokoinen kääpiöversio voisi olla loistava sitten siinä. Sitten jos ajatellaan, että on joku maastoetsintäkoira, on vaikka ID-jälkikoira, joka jäljittää kadonnutta vanhusta metsässä tiettyä henkilöä pitkiä matkoja, tai puhutaan jostakin metsäasiantuntijan apuna toimivasta koirasta, joka etsii metsäympäristössä vaikeissa ympäristöissä ja näin, niin siinä tarvii sitten olla mielellään sitä fyysisyyttä ja rohkeutta ja muuta. Ja silloin tämä sihuahua minikoira ei nyt sitten ehkä ole ihan ykkösvalinta sellaiseen työtehtävään. Ja rakennusetsinnässä sitten omat juttuunsa, homekoiralla omat vaatimuksensa ja niin poispäin. Eli mun kokemuksen mukaan kaiken kokoisille koirille on
tehtävää. ja niinkään sillä koolla ei ole merkitystä, ei välttämättä niin kuin painollakaan, eli suuri koira voi toimia, toki sellaista nyt ei kannata sitten hyvin fyysiseen tehtävään niin kuin kuormituksen takia sitten suunnitella, mutta tosiaan koolla, painolla, värillä, rodulla, tämmöisillä perusasioilla ei ole hajutyöskentelyssä niin kuin mitään merkitystä. Se, mikä tulee ensimmäisenä mieleen, on sitten tuo lyhytkuonoisuus, eli nämä bradykefaaliset rodut, niin se on hyvin mielenkiintoinen aihe, koska hyvin nopeasti ajatellaan, että koiralla on oltava normaali kuono. No, mä olen sitä mieltä niin kuin ylipäänsä tietenkin, että en pidä ollenkaan siitä, että koirien kuonot on lyhennetty tuolla lailla. Eli tietysti kannatan sitä, että jokaisella hajutyöskentelyä tekevällä koiralla olisi normaalin mittainen kuono tai kuono ylipäänsä. Mutta se, mitä on tehty hajuhaistelukykyyn liittyen, niin näillä lyhytkuonosilla koirilla on erinomainen hajuaisti, mutta se hajuanalyysi tapahtuu enemmän siellä niin kuin hajuonteloissa aivojen puolella, eikä niinkään siinä kuono-osassa, ja niin se taitaa olla kaikilla muillakin. Eli kuonon pituudellakaan ei näytä olevan suurta merkitystä. Mutta jos ajatellaan niin kuin kokonaisvaltaisesti, niin koiranhan tulee olla terverakenteinen. Eli se on yksi semmoinen rajoittava tekijä, jos haetaan nyt vähän rajoittavia tekijöitä. Eli hyvin liioitellut ominaisuudet fyysisesti. Vaikkapa Englannin bulldogki on hyvä esimerkki, joka saattaa olla jalostettu niin hankalasti liikkuvaksi. Ja tosiaan niin kuin kaikilta osin ei mene niin kuin siihen terveiden rakenteiden piikkiin, niin semmoiset ei tietenkään sovellu hajutyöskentelyyn. Muuta kuin sitten tietysti ehkä aktivointimuodossa kotona pienimuotoisesti. Mutta jos ajatellaan nyt tämmöistä niin kuin ihan työtehtävää, koiran avulla toteutettavaa palvelua esimerkiksi, niin siinä tarvitaan sitten jo ihan todellakin terverakenteinen ja normaalisti liikkuva koira. Koiran tulisi olla tietysti perusterve, eli kaikki tämmöiset kivut ja säryt ja krooniset sairaudet ja muut, niin nehän heikentää koiran keskittymiskykyä sitten tosi vahvasti. Eli se on semmoinen hyvin haitallinen tekijä. Ja jos koiralla on jatkuva lääkitys, niin meillähän ei ole mitään tietoa, miten lääkitys vaikuttaa koiran hajuaistiin vai vaikuttaako. Eli se on nyt vähän katsottava sitten tilanteen mukaan. Mutta siinä ne, niin kun nämä fyysiset rajoitteet nyt sitten taitaa lyhykäisyydessään olla. Sitten kun mennään sinne luonnepuolelle, niin siellä sitten löytyykin muutama semmoinen tärkeä pointti. Uskon, että koulutuksellisesti mille tahansa koirayksilölle voidaan kouluttaa hajutyöskentelyä, hajutunnistusta, kun koira on motivoitunut, sillä on tiedossa motivoiva palkkio ja se on oppinut ylipäänsä tekemään ihmisen kanssa yhteistyötä. Mutta sitten kun lähdetään siihen, että kuinka luotettavaa työskentelyä koira tekee, niin silloin täytyykin löytää sieltä riittävästi toimintakykyä siltä koiralta, riittävästi rohkeutta, omatoimisuutta. Ja se, mikä on hajutyöskentelykoirille olennaisen tärkeää, on itsenäinen ongelmanratkaisukyky. Mulla on itsellä paljon kokemusta paimenkoirista, border collieista, ja esimerkiksi tämmöinen herkkä border collie, siellähän on siis paljon yksilöitä border collien rodun sisällä, eli en puhu nyt kaikista border collieista, mutta se kokemus, mikä mulla on omista koirista, jotka on tietysti hyvin herkkiä ollut mun ajatuksille ja mun viestinnälle, niin mä en koe, että mun kaikki border colliet olisi ollut ollenkaan hyviä hajutyöskentelykoiria aikaisemmin, koska koen, että siellä ei sitä riittävää ongelmanratkaisukykyä itsenäiseen työskentelyyn ainakaan luontaisesti ollut. Toki näillä yksilöillä en ole aloittanut hajutyöskentelyä pennusta asti, eli on harrastanut niillä
muunlaisia lajeja ja asioita, jotka on sitten tietysti ehkä myös vahvistanut sitä, että kuuntele ensisijaisesti, mitä mulla on sulle asiaa, äläkä tee itsenäisiä päätöksiä. Eli kaikki tämmöiset, mitä koiralla vahvistetaan, mitä sille koulutetaan, niin se historiahan tietysti muuttaa myös vähän sitä kokonaisluonnetta tai niitä vahvuuksia. Ne vahvistuu tai heikentyy sitten vähän sen koulutushistorian mukaisesti. Mutta jos mietitään oikein hyvää hajutyöskentelykoiraa, joka toimii asiantuntijatyössä ihmisen työparina, niin sen tulee olla alustavarma, se ei saa pelätä mitään korkeita paikkoja, ei heiluvia paikkoja, ei kovia ääniä, ei vilkkuvia valoja, ei mitään perus niin kuin hyvä, hermonen, vakaa, mieluummin rauhallinen kuin ylipilkas, mutta riittävästi toimintakykyä silti, ettei mikään liian rauhallinenkaan toisaalta sitten saa olla. Siellä tulee olla itsenäistä halua tehdä työtä, selvittää asioita, resilienssiä, tehdä työtehtävää loppuun. Olisiko tässä semmoiset, ja totta kai siis jaksaa tehdä, olla sen verran sitä palveluhalua tai miksi sitä haluaa sitten kutsua, miellyttämisen halua tai yhteistyöhalukkuutta ihmisen kanssa, että se itsenäinen ongelmanratkaisu ei kuitenkaan ole siitä, että koira lähtee ihan omille teillensä tekemään mitä huvittaa. Eli tässä puhutaan semmoisesta mukavasta kombinaatiosta ja tämähän on sitten se esimerkiksi mun asiantuntija-alue, eli miten se lähdetään rakentamaan se koirakko niin, että koirasta tulee riittävän itsenäinen, mutta ei sitten käänny itseään vastaan sekään taipumus. Mutta ihan perus luonteella varustettu koira toimii, eli mitään ihmeitä ei tarvi olla mikään poikkeuksellinen yksilö. Eli jos mietitään vaikka jotain huippuagility-koiraa, niin ei meistä ihmisistäkään kaikki ole tehty telinevoimistelijoiksi ja niin ei ole koiristakaan. Eli sitten hajutyöskentelyyn ei liity ihan tuolla lailla niin suuria vaatimuksia. Eli mä koen, että hyvin, hyvin monenlaisesta koirasta pystyy kouluttamaan hajutyöskentelykoiran ihan asiantuntijatehtäviin asti. Ja olen tavannut myös, niin kun, en haluaisi takertua just niihin rotuasioihin, että sen ja sen rotunen koira on luonteeltaan hyvät hajutyöskentelyyn. Mä varoisin hyvin pitkälti tämmöistä ajattelumallia, koska yhden rodun sisällä mun elämän mittainen koirakokemus kertoo sen, että jos me pistetään 10 border colliea tuohon vierekkäin, niin ne on kaikki yksilöitä ja niillä on omanlaisensa ominaisuudet ja vahvuudet ja heikkoudet ja niin kuin perimästä, mutta myös sitten ihan yksilöllisiä. Että jokainen niistä syntyy tähän maailmaan ihan ainutlaatuisena omana tämmöisenä pakettina ja siellä on sitten monenlaisia ominaisuuksia sisällä. Eli mä haluan ajatella kaikki koirat aina yksilöinä ja persoonallisina paketteina ja lähteä selvittämään sen kyseisen koiran luonteenpiirteitä. Niin sen takia en lähtisi nyt sitten lokeroimaan, että hajutyöskentelykoiran on hyvä olla tota rotua. Toki semmoinen yleissääntö nyt on yleensä se, että metsästyslinjaiset koirat, niin niillä on jalostuksen ansiosta, pitkän jalostustyön ansiosta hyvin niin kuin vahva hajuaisti. Ne on hyvin motivoituneita nenän käyttäjiä. Mutta yhtä lailla voidaan ajatella, että paimenkoirat on todennäköisesti hyvin yhteistyöhaluisia ihmisen kanssa. Juuri tästä samasta jalostustyöstä johtuen ne on niin kuin tehty palvelemaan tai olen hyvin tiiviissä yhteistyössä sitten ihmisen kanssa. Eli jos ajatellaan näitä ominaisuuksia, niin onko se, että on tarkka nenä vai se, että on yhteistyökykyinen, niin kumpaa sitten halutaan painottaa, että tähänkään ei niin kuin löydy suoraa vastausta, vaan taas mennään siihen yksilötasolle. Ja noutajat on hyvin yleisiä hajutyöskentelytehtävissä, ja noutajat onkin erinomaisia niin kuin hajutunnistuskoiria, mutta siellä haittaa sitten semmoinen tietynlainen häsläävyys tai niillä on tämmöisiä niin kuin keskittymisvaikeuksia iloisesta luonteestaan johtuen. Eli siellä sitten noutajien kanssa tarvitaan hyvin usein aika paljon töitä taas sitten siihen keskittymisen löytämiseen ja muuhun. Että jokaisessa niin kuin
rotuluokassa, vai miten näitä nyt sitten haluaisi luokitella, niin löytyy sekä vahvuuksia että niitä heikkouksia. Ja jos tästä nyt sitten jotain lopputulemaa niin kun löytäisi tästä kaikesta, niin rodulla ei ole mitään väliä, koolla ei ole mitään väliä. Luonteessa tarvitaan tiettyjä vahvuuksia, jotka auttaa siihen mahdollisimman luotettavaan ja onnistuneeseen lopputulokseen, pääsemiseen. Ja tosiaan rotutyypillä tai muullakaan ei ole sillä tavalla merkitystä. Mennään ihan yksilöittäin, yksilökohtaisesti. Ja tosiaan sitten järkipäässä siinä, että mitä sitten sille ihan pienelle koirayksilölle kannattaa, mihin työhön se kannattaa opettaa ja mikä sitten isommalle koiralle. Ja jos mietitään taas semmoista avustajakoiratyyppistä, eli haluaa opettaa itselleen vaikka epilepsiakohtauksia hälyttävän koiran, tai että koira oppii sitten kertomaan, että kohtaus on tulossa, että on tämmöinen enemmän avustajatyyppinen koira, niin silloin ei ehkä halutakaan niin itsenäistä ongelmanratkaisijaa, vaan sitten enemmänkin semmoista, joka viihtyy omistajansa lähellä ja on herkempi sitten omistajan tunnetiloille ja ajatuksille ja olemukselle. Eli pelkästään jo niin kuin hajutunnistustyöskentelyn sisällä tarvitaan hyvin monenlaisia koirapersoonia. Ja uskon esimerkiksi siihen, että jos on joku metsästysrotunen koira, joka ei pysty työskentelemään esimerkiksi metsäympäristössä, jos haluttaisiin, että olisi vaikka tämmöinen joku tuholaisetsijä koira, joka työskentelee metsässä ja riistavietistä johtuen keskittyminen metsässä on mahdotonta, niin tämä kyseinen koira voidaan opettaa sitten johonkin muuhun hajutyöskentelyympäristöön, koska mahdollisuuksia taas sitten on paljon, jos vaan ohjaajalla mielenkiinto riittää. Tai kenties sitten tehdään yhteistyötä kollegan kanssa, jos niikseen menee. Mutta se ehkä semmoinen niin kuin koulutuksellinen asia on sitten se, että hajutyöskentely kannattaa aloittaa mahdollisimman nuorena koiran kanssa. Eli se koulutushistoria, mihin tuossa viittasin, niin se saattaa hankaloittaa hyvin paljon sitä koulutusta ja hajutyöskentelyyn kouluttamista, koska pennun kanssa kun lähdetään tekemään ihan alusta asti hajutyöskentelyharjoituksia, aktivoidaan sitä nenää, opetetaan koira tekemään tietyllä tavalla nenähommia ja rohkaistaan siihen itsevarmuuteen ja muuhun, niin silloin koira oppii elämään jo heti niin sanotusti oikealla tavalla ja se lähtee vahvistumaan. Eli hajutyöskentelykoulutus kannattaa aloittaa ihan heti, kun pentu tulee kotiin, niin omien koirien kanssa aloitan heti silloin jo ihan todella helpoilla harjoituksilla, mutta niin, että pentu saa siitä heti positiivisia kokemuksia. Ja hajutyöskentely voi aloittaa siis, varsinkin jos ajatellaan ihan aktivointimuotona, niin voi aloittaa ihan minkä ikäisen koiran kanssa vaan, vaikka 12-vuotiaan. ei ole oikeasti niin kuin mitään niin kuin yläikärajaa sitten sen aloittamiseen, mutta jos sitten ajatellaan ihan tämmöistä niin kuin työkäyttöä tai että koira toimii asiantuntijana, niin silloin kyllä vahvasti suosittelen, että ihan pennusta ja että pentu otetaan sitä työtehtävää varten ja lähdetään tekemään sitä koulutuspolkua heti sitten pennusta asti kohden sitä tiettyä työtehtävää tai joitain työtehtäviä, mitkä olisi mahdollisia toteuttaa koiran kanssa. Eli näillä ajatuksilla sitten tämä video ja katsotaan mitä ensi videossa sitten saadaan aikaan.